Kalau kita tak sini pagi pada kau mana? Siellä on nyt jotain pyörä alla. Ei tarvitse enää paljon. Puhutaan enää. Älä laita sormia. Se! Mikko kanssa työntämällä yhteen porukkaan. Ei yhtään! No. Täytyy olla joka kulmassa äijä. Vahva keskellä. Joo. Alkaa siellä keskellä olla. Jussi, ymmärrän. Mutta pitää saada vain ennen. Edelleen, kun uskokaa nyt vittu mua joskus. Mikään ei muutu, jos ei ole laitettu pumppukärryn. Pitää tulla takia sinne. Ei, sinne tarvitse olla takia. Onko oikein aika asukus? Tästä ei saanut kirjata ja joo, ei. Jussi! Tämmönen sun pitää hankkia. Kerran korjaa.